Mielenterveyden keskusliiton podcast-sarja Metalliliiteri narauttaa ovensa auki 4. ja viimeistä kertaa raskaamman musiikin tahdissa. It's heavy. Minun nimeni on Erkka Korhonen, olen Mielenterveyden keskusliiton kulttuurikummi ja tämän podcastin vetäjä. Metalliliiterissä tutkitaan, mitä sinne mieleen onkaan varastoituna, mitä toivo tarkoittaa, miten nousta mielen synkkyydestä ja saada valon pilkahduksia elämään. Tuleva jakso sisältää keskustelua itsensä vahingoittamisesta. Tässä jaksossa puheenaiheena ovat nuorten mielenterveyden haasteet ja pohditaan sitä, kuinka itsetuhoista ajatuksista voi puhua. Kysytään myös, että miten omia traumaattisia kokemuksia ja raskaista muistoja voi käsitellä musiikissa. Tervetuloa mukaan! Metalliliiterin viimeisen jakson vieraana on Tommi Tuple Salmela, joka tunnetaan muun muassa Tarot, Lazy Bones ja soolotuotannostaan. Tervetuloa mukaan, Tommi. Kiva, kun oot täällä. Kiitoksia. Hienohan tänne on aina välillä tuolta Savonmuolta tullut. No niin. Mehän tutustuttiin aikanaan yhteisten tuttujen kautta, niin kuin Hietalan Markon ja näitten kautta, niin kuin oikeastaan vähän niin kuin Kuopion kuvioissa. Sä silloin tällöin saatoit pyörähtää jossain meidänkin keikalla. Sitten siinä ei mennyt oikeastaan kauaa, kun sä päädyitkin siis raskaaseen jouluun solistiksi. Ja sitä kautta ruvettiin tutustumaan paremmin. Kyllä. Joo, se taisi olla joku festari, missä me sitten loppujen lopuksi nähtiin, missä itse tuli sillä, että mäkin haluaisin olla tuossa mukana. Mä olin sitä ennen kyllä käymässä katsomassa, muistaakseni taisi olla ylioppilasklubi tai joku, siis Tampereella. Joo, joku tämmöinen se oli. Joo, mä siellä veikkaan, että me juteltiin Rockkokissa, joka oli Kuopiorokin niin, edeltäjä. Niin oli. Olitte Tarotin kanssa keikalla ja me päädyttiin siellä sitten puhumaan, kun mä olin siellä töissä. Kyllä. Niin tota. Joo. Mutta se taisi tällaista olla se sama itse asiassa talvi sitten, kun tuli, niin joo, se oli eka kertaa. Jotain sellaista. Mm, jotain tämmöistä. Näinpä. Kyllä. Just niin. Tuple, lähdetään tämmöisellä asialla liikkeelle. Mä olisin kysynyt sulle tällaisen kysymyksen. Mitä toivo tarkoittaa sulle? Se on varmaan arkipäivää. Se on varmaan sitä, että niin kuin et pystyy niinku sen arjen hallinnan pitämään kunnossa. Ja sitten jos niinku itsellekin on perhe, niin sit siinä perheessä on hyvin paljon sitä toivoa, että se pysyy se arkipäivä kasassa ja sit niinku nähdä sen lapsen kasvamisen ja ehkä niinku omaankin henkisen kasvun siinä tietyllä tavalla samalla. Et kyllä se toivo on aina joka päiväistä selviytymistä ja itsensä löytämistä. Näet sä arjen haastavampana kuin esimerkiksi reissuruunin tai kiertueella olemisen? En mä tiedä, voiko sitä sanoa haastavaksi. Ehkä se harmaus siinä arjessa on se haastavin asia varmaan kaikille. Et niin kun, ei keikkarundaaminen, onhan se haaste ja se on raskasta ja se jännittää ja siinä on eri aspektit eri tavalla. Mutta sitten taas siinä arjessa on se, että sä pystyt niin kuin sitä pyörittään ja olemaan niin kuin ehkä hyödyllinenkin sitten niille niin muille ihmisille. No siinä on varmaan tavallaan se, että kun molemmat ollaan perheellisiä ihmisiä, tiedetään mistä on kysymys. Se, että miten sä saat niin kuin siitä tietyllä tapaa rutiininomaisesta elämästä, missä monesti tapahtuu samoja asioita samaan aikaan peräkkäisinä päivinä, niin miten sä saat tehtyä sitä mielekkään itsellesi, tai miten sä saat ajateltua sen mielekkäänä. Niin, kyllä. Mutta se, että se niin kuin ehkä vähän väärä sana sanoo harmaus, mutta sitten se, että se on toisintoa toisesta päivästä, tai että siinä on ne tietyt aikataulut, mitä on, että tyttö menee kouluun ja itse oot töissä ja tuut sieltä töistä ja sitten pyörit, laitat ruokaa ja niin poispäin. Että ne on niin kuin varmaan semmoisia asioita, että kun ei kaikki voi olla aina yhtä juhlaa, niin sitten tietyllä tavalla se voi olla semmoinen tilanne ihmiselle, että sitten jos se niin kuin toteuttaa, tai siis jos se niin kuin jatkuu pitkiä aikoja ja se on tottunut semmoiseen, että on vaikka rundaisi koko vuoden, joo, tai tekisi, niin kuin, jossa muuttuu kaikki asiat koko ajan, niin sitten se voi olla, ehkä ei ole enää sitä arkea tietyllä, joo, tavalla. Että sitten niin kuin semmoinen tasainen meneminen voi vaikuttaa tylsälle ja se voi aiheuttaa ihmisessä paljon semmoisia itsensä kanssa tehtäviä pohdintoja. No me päästään kohta sun siviiliduuniin, minkä mä oon ymmärtänyt, että se on aika kaukana harmaasta. No kyllä, että se on, joo, niin, sitäkin. päästään kohta siihen. Joo.
Elämässä sulla on varmaan sellaisia asioita, mitkä antaa sitkeyttä ja auttaa katsoa eteenpäin. Haluaisitko kertoa, mitkä tämmöisiä voisi olla? Ihmiset ympärillä. Sehän on, niin kuin se rakentuu, kaikki ne ihmiset, mitä enemmän on itseensä joutunut tutkimaan, niin sitä enemmän niin kuin ne ihmiset, jotka ympärillä on, niin antaa sitä, niin kuin, sitä perspektiiviä ymmärtää. Ehkä nyt on ruvennut jopa seuraamaan, mitä ei ole aikaisemmin tehnyt, niin on politiikkaa ja kaikkea muuta muiden ihmisen, niin kuin, ihmisten ajatusmaailmaa ja sitten ehkä niin kuin, niin kuin ehkä kritisointia ja kyselyitä ihmisiltä, että miksi niin kuin he ajattelee asioita noin tai millä tavalla. Että itselle on hirveän tärkeää, että ne ympärillä olevat ihmiset, vaikka se olisi minkälainen se ihminen tahansa, niin se on mulle silti ihminen, että mä en niin kuin erottele ketään. Että jos mä oon niin kuin ulkona tai menen kauppaan, niin ihan sama vaikka tota, niin miltä se ihminen näyttää tai minkä oloinen, niin se on silti mulle niin kuin ihminen. Että se ei ole, mä en erottele sitä. Joo, just näin. Mm. Että jos on sun lähtökohtaisessa diskriminointia, niin joo. Niin, kyllä. Just näin. No okei, sä oot siviiliammatiltas erityisnuoriso-ohjaaja. No itse asiassa mä en käytä sitä nimitystä, mä oon nuori, ihan nuoriso-ohjaaja. Yleensä kaikki, niin kun, se on vaan yksi tapa tehdä nuorisotyötä. Just, okay. Se on vaan se nimike on erityisnuorisotyön tekijä tai nuoriso-ohjaaja, mikä lienee, millä tavalla sen ajattelee. Se on vain yksi tai katutyöntekijä. No. Tai, et mä oon vaan nuoriso-ohjaajana nykyään nuorten ohjaamossa, joka on tämmöinen monialainen niin kuin alusta, jossa on paljon eri, eli siellä on paljon eri ammattikuntia. Joo. Eli siinä pyritään päästämään siitä omasta ammatistaan niin kuin tietyllä tavalla vähän ulos. Just. Jotta pystytään näkemään, että millä tavalla ne muut ammattikunnat myös ajattelee, että siellä on ihan samalla tavalla. Me käydään hirveän paljon niin kuin keskustelua siitä, että millä tavalla me nähdään eri tilanteita, ja se on hirveän hyvä oppi ollut itsellään. Toki mä olin silloin katutyössä ja etsivässä nuorisotyössä, niin mä olin sen 11 vuotta. No, mutta sun työhön kuuluu edelleen paljon kohtaamisia nuorten kanssa. Kyllä, paljon haastavia nuoria. No, miten tämä toivon merkitys näkyy nyt sitten näissä, kun sä kohtaat näitä nuoria? Ehkä siinä keskustelussa ja siinä, että millä tavalla mä kohtaan niitä nuoria. Et mullehan se nuori ihan sama, mikä se ongelma on nuorella, niin mun tehtävä on kerätä hänen ympärilleen ne ammattikunnan ihmiset, jotka pystyy häntä auttamaan. Eli mä en lähde nuorisotyöntekijänä puoskaroimaan sinne väliin. Eli mä en tee opon tehtäviä, vaan opo tulee siihen, jos nuori haluaa. Ja mä tykkään tämmöistä solmutyöskentelymallista, jossa nuori itse päättää, kun kyse on vapaaehtoisuudesta, luottamuksellisuudesta, työstä. Ja siitä, että mä pyrin niinku olemaan sille nuorelle se kanssakulkija, niin sitten siinä, että mitä hän haluaa, ketä hän haluaa siihen ympärille, mitä tukia hänellä jo on. Ja mä kysyn rehellisesti nuorilta. Moni ajattelee sillä tavalla, että ne pelkää. Pelkää kysyä nuorelta, mutta eihän nuori hajoa, jos siltä kysyy asioita. Yleensä monesti se helpottaa niiltä nuoria. Ja mulle on hirveän tärkeää, että ensimmäinen kysymys, että on hyvä, että olet tullut tänne ja istut siinä ja miten sulla menee. Se on ihan tavallinen tämmöinen niin kuin hyvin helppo kysymys. Ja monesti siinä tilanteessa monesti ne nuoret niin kyllä aika hyvin kertoo sitten sen tilanteen. Okei. Eli sä sanoit, että tämä perustuu vapaaehtoisuuteen. Hakeutuuko nämä nuoret itse palveluiden piiriin? He saattavat tulla jotain kautta. Saattaa olla, että koulusta lähetetään, saattaa olla, että sosiaalityöntekijän kanssa tulee, saattaa olla, että mielenterveyspalveluista tulee, kaupungin mielenterveyspalveluista, saattaa sairaalasta, voi olla äiti, voi olla mummo, voi yksinkertaisesti vaan kävellä ohi, on kuullut jostain netissä
lukenut jostain, kuullut, että tämmöiset ohjaamohan ei ole pelkästään Kuopiossa, vaan niitä on yli 90 ympäri Suomea. Okay. Eli se on iso työmuoto. Ja niitä tulee vaikka mistä. Et muistan, hyvä, tämä on hyvä esimerkki, että yksi nuori ei uskaltanut tulla, niin se käveli varmaan 5 kertaa viikon aikana sen oven ohi, ennen kuin se uskalti tulla sisälle. Ja jos puhutaan niin sanotusti matalasta kynnyksestä, niin mun mielestä se on aina todella korkea kynnys jo pelkästään se ovi astua sisälle. Joo. Ja sen takia esimerkiksi matalaa kynnystä tehdään vaan kadulla. No mutta, tuossa mainittiinkin jo itsemurha. Tuossa, ja kun tämä jakso julkaistaan, niin viime sunnuntaina vietettiin itsemurhan tehneiden muistopäivää. Ja me molemmat tunnetaan ihmisiä, tai on tunnettu ihmisiä, jotka on päätynyt tähän ratkaisuun. Ja sehän on läheisille hirveän traumatisoiva kokemus. Miten nämä itsetuhoiset ajatukset ottaa puheeksi? Itse tai sitten jos on huolestunut jostain läheisestä? Hirveän vaikea kysymys, mutta tämä on tietenkin minun mielipiteen, mutta kyllä mun mielestä se kynnys niin sanotusti lähtee, niin on yksinkertaisesti vaan kysyä suoraan. Mun mielestä se on jännä, että me hirveästi pelätään sitä, että jos toinen jollain tavalla oireilee, niin me jotenkin niin kuin pelätään sitä, että me niin kuin lisätään sitä oiretta sillä, että me kysytään suoraan, että ootko miettinyt itsemurhaa. Se monesti voi olla helpottava tekijä sille, varsinkin kun se tilanne on oikein. Ja se on hankaluus monesti se, että sä löydät sen oikean tilanteen kysyä siltä. Ja se vaatii sitä ammattitaitoa monesti. Ja itsellänikin se, että onhan mä tehnyt monta virhettä sillä tavalla, että mä oon saanut nuoren kaikkoon pois. Mutta on myös tehnyt hyvin paljon semmoisia tilanteita, missä on niinku ollut todella hyvä hyöty sille, että on kysynyt niitä asioita suoraan. Mutta se on aina valinta. Ja siihen meidän pitäisi niinku ymmärtää se, että niinku nuortenkin tilanteesta se on nuorelle valinta. Et mä en ole käskenyt nuorta tulemaan niinku mun luokse. Mä oon vaan pyytänyt, että jos sä haluat, niin voidaan. Mutta mä sanotan sen asian myöskin, että mä kysyn sulta myös inhottaviakin asioita, mutta sun ei ole pakko vastata. Että tämä ei kuulu sulle. Tai jos se rupeaa ahdistamaan, niin sä voit lähteä pois. Et mä annan kuitenkin, tai en anna, vaan se on niinku valintoja. Ja monesti ei ole tullut montaa nuorta, joka olisi mun puhelun tai tapaamisen jälkeen niin lähtenyt ovet paukkuen pois, vaan kyllä se on niin kuin joko tullut takaisin tai sitten se on kadonnut. Ja yleensä, jos se on kadonnut, niin monesti siellä on siis taustalla myös hyvin paljon päihteitä. Joo. Että nämä on semmoisia. Mites sitten, meillä oli molemmille yhteinen tuttu. Meillä oli raskas joulussa, oli fysioterapeuttina silloin 2018 kiertueella. Ja hänen tapauksessaan kyse oli supervakavasta masennuksesta. Ja tätä mä oon miettinyt, mä mietin silloin pitkään, mä oon miettinyt sitä monta kertaa uudestaan ja uudestaan, kun kukaan ei hiffannut mitään. Ja hän sitten seuraavana keväänä niin kuin pääsiäisenä sit hän päättyi niin kuin lopettamaan oman elämänsä. Ja onko sulla tästä enempää kokemuksia tästä, että niin kuin tämä masennus olisi saanut aikaan sitten joku yrityksen itsemurhasta tai sitten sitten, että on päätynyt sitten niin kuin päättämään oman elämänsä? Koska niin kuin mulla ei ainakaan niin kuin silloin, mä en keksinyt yhtään mitään, niin kuin miten sitä asiaa olisi voinut tehdä yhtään paremmin, miten sitä Mika olisi voinut auttaa paremmin. Niin. Ehkä se iso nyt oli siinä, kun ei oikeasti ollut mitään hajuakaan, kun me kaikkihan luultiin, että täällä on elämä ihan täysin hallus tällä jätkällä. Niin, että kyllä. Se käy välillä surffaamassa Balilla ja sitten se tulee tekemään Suomeen duunia ja että se niin kuin elämän koodi on murrettu. Ja kuinka väärässä me oltiin. Niin, kyllä. Yksi teoria on sellainen, että
minkä olen niin kuin lukenut, että tämmöinen, joka on päättänyt tehdä itsemurhan, niin hän on hyvin helpottunut ja iloinen. Ja sä et pysty näkemään siitä päältä yhtään mitään. Niin, se mieli on siinä mielessä hauska. En ajattele sitä itsemurhaa, vaan ajattelen sitä, että millä tavalla me pystytään pääsemään ihmisen pään sisälle. Tietyt asiathan me pystytään niin kuin tutkimaan. Ja tiettyihin asioihin löytyy niinku testejä ja vaikka mitä. Mutta sitten sitä lopullista, että mitä siellä päässä liikkuu, niin sitähän on hirveän vaikea ihmisestä niinku päälle päin välttämättä huomata. Mm. Ihminen voi olla täysin onnellinen, kun se on tehnyt päätöksen, että nyt hän lähtee tästä maanpuolisesta helvetistä pois. Ja sitten se vaan tapahtuu. Ja sitten on taas niitä ihmisiä, jotka puhuu, saattaa tehdä jotain sinne suuntaista. Nimenomaan, että tekee itselleen jotain hätähuutoa, kyllä. Joo, tämän olen ymmärtänyt. Sitä semmoista niin kuin koko ajan semmoista, ja sitten se, niin kuin se mieliala muuttuu ja niin poispäin. Mutta niin kuin itse näin, että ainakin omassa työssäni niin monesti niin kuin ne, jotka puhuu siitä, että nyt lähden tästä pois, niin yleensä se on vaan sitä, että se tarvii enemmän ja enemmän tukea. Joo. Ja pitäisi löytää se oikea niin kuin oikea lanka sieltä, että mistä pystyy vetämään, että mistä se lähtee innostumaan, että hei, tämä elämä on arvokasta ja sitä niin kuin kannattaa vaalia. Just näin. Jos sinulla on itsetuhoisia ajatuksia, älä jää yksin, sillä apua on saatavilla. Kriisipuhelin päivystää 24/7 numerossa 09-2525-0111. Voit myös soittaa päivystysapuun 116-117. Jos tilanne on edennyt hengenvaaralliseksi, soita hätänumeroon 112. Jos olet huolissasi läheisestäsi, voit kysyä häneltä, onko hänellä itsetuhoisia ajatuksia. Tutkimusten mukaan itsemurha-ajatuksista kysyminen ei kasvata itsemurhariskiä. Ole valmis kuuntelemaan, pysy itse rauhallisena ja auta läheisiäsi löytämään apua. Hengenvaarassa tilanteessa soita hätänumeroon 112. Tämä ensimmäinen soololevy, Wooden Box, ja siinä oli sellainen tematiikka, mikä liittyi sun isään. Kyllä. Ja isän menettämiseen. Sun isä kuoli, kun sä olit hirveän nuori. Joo. Mä olin, minä olin vain 5. Joo. Eli tämä oli sun ensimmäinen soololevy, ja sä menit heti tosi henkilökohtaisiin aiheisiin. Mm. Kerro vähän tästä levyn tekoprosessista ja siitä, että pystyisit sä käsittelemään sitä traumaa vielä niin kuin sen levyn teon ja sen levyn valmistumisen niin kuin myötä. Se oli päätös, jonka mä olin tehnyt jo aikoja sitten, että mä haluan tehdä tietyllä tavalla semmoisen levyn, joka kertoo, alkaa minun isästä ja loppuu minun äitiin. Joo. Eli tietyllä tavalla se koko kaari, ja sitten siinä niin kun niissä kaikissa biiseissä, niin niissä on aina joku tarina siellä pohjalla. Siellä on sun tyttären syntymä myös, kyllä. Joka oli ihan ihme ihan itsessään. Niin, kyllä. Ja sitten se, että millä tavalla kun se joillekin näyttäytyy esimerkiksi lapsen teko hirveän helpolta. Mm-hmm. Ja sitten meillä se ei ollutkaan niin helppoa. Se mukavasti pitäisi olla maailman luonnollisin asia. Joo. Ja sitten kun tulee niitä esteitä siihen, niin sitten niiden käsitteleminen. Joo. Ja mitenkä miehenä voi käsitellä niitä asioita, kun taas sitten niin kun itselleen se näyttäytyy eri tavalla, millä tavalla vaimo sen käsittelee. Tuliko sulle semmoinen olo silloin, että sussa on jotain vikaa? Kyllä, totta kai. Siis se oli nyt ensimmäinen, että minkä takia sitä, miksi se niin kuin mulle tulee. Mutta se oli varmaan semmoinen asia, että minkä osas, kun oli sen verran vanha jo, niin käsitellä eri tavalla. Mutta sitten se, että minkä takia siihen valikoitu sillä tavalla niin kuin isä ensimmäisenä oli se, että se oli sen nuoren pojan. Joo. Niin kuin hämmennys. Just. Ja ajatus siitä, että mitä se voisi olla,
niin kuin, jos olisi isä. Minähän, maailmahan on mennyt, mitä on mennyt, niin kuin oma maailma. Joo. Sillä, että et, niin kuin, oot asunut Kuopiossa ja oot asunut Tampereella ja oot ollut edellisessä avioliitossa ja kaikki näin poispäin. Mm. Mutta sitten jos sitä monesti miettii, että entäs jos minulla olisi ollut se isä koko ajan siinä, niin minähän melko varmasti asuisin täällä Helsingissä, koska hänet oli, hän oli silloin sitten, kun hän oli näyttelijä ja valmistunut samasta teatterikorkeasta Antti Litja ja kaikkien muiden näyttelijöiden ja ohjaajien kanssa, niin meillä oli sitten Kruunuhassa asunto hän oli sitten Kansallisteatterissa näyttelijänä tai sai kiinnityksen ja sitten syksyllä hukku, niin sitten, mutta se on ehkä niistä kuvista. Siinä videolla nyt näyttäytyy aika paljon Kuopion kaupungin teatterin näytelmistä, mutta niistä se pienen pojan hämmennys ja sitten se ajatusmaailma, että monet ajattelee, että no isä, mutta itselleen se näyttäytyy sillä, että eihän mulla ole ollut isää. Se on aika hankala ajatus, että mitä se vaikuttaa niin kuin muille. Tai miltä se näyttäytyy mulle, että joillain on. Ja se ehkä puhutaan ydinperheestä, että niin. Siellä on isä ja äiti ja sitten on ne lapset. Niin mulla sitä ei ole koskaan ollut. Niin voin kuvitella, että periaatteessa niin kuin esimerkiksi semmoiset tapahtumat, mitä niin kuin lapsen elämään kuuluu, kun mennään sen lapsuuden läpi. Mm. Lähtien ihan siitä, että on kevätjuhlia, on joulujuhlia, tulee konfirmaatio, tulee mahdolliset ylioppilasjuhlat. Ja sä näet siellä, lapsi näkee ne muut perheet, mitkä on niin kuin NS-kokonaisia. Niin, kyllä. Niin. Sit tavallaan näkee sen oman perheen jo pahimmillaan ehkä niin kuin vajaana. No ehkä, en mä tiedä vajaana, mutta olihan siis kyllähän minun äitini pyrki niin kuin mahdollisimman paljon, niin kuin hän oli opettaja. Joo. Ja hän teki niin kuin koulussa pitkän uran opettajana, niin kyllähän pyrki tietyllä tavalla valvomaan, että pysyisi niin kuin kaidalla tiellä ja niin kuin pysyinkin, mutta se, että mä oon kasvanut sitten loppujen lopuksi kuitenkin kadulla. Joo. Osana niin kuin sitä, että toki mulla oli niin kuin se perhe ja veli ja äiti ja paljon tuttuja ja ympärillä turvallista. Joo. Olla, mutta ei se mitään helppoa ollut. Ja se, että me lähdettiin heti isän kuoleman jälkeen Helsingistä takaisin Kuopioon 75, se nyt oli, muutettiin takaisin, niin se oli yksi syy, että tänne ei voi jättää tässä aikakaudessa yksinhuoltaja perheenä, että et se oli niinku äitin tietoinen valinta siirtyä rauhallisen alueelle, joka nyt sitaat, että voisi sanoa, että mä olin aika paljon siellä kadulla. Joo. Mä tutustuin paljon, mutta joku vaan tuolla olkapäällä sanoi, että tohon et ryhdy, koska sieltä levyltä löytyy myös sit niitä tarinoita, mitkä ei ole hyvin mennyt. Eli mulla kuoli paljon siitä porukasta, mitä oli kavereita, niin heroiiniin ja siellä tapettiin ihmisiä ja mä oon nähnyt semmoisia asioita, mitkä on ehkä tullut näin vanhempana tietyllä tavalla vähän traumana itselleen. Mutta se, että mä oon oppinut jotenkin ne käsittelemään. Joo. En tiedä mikä, ja siinäpä se mieli onkin jännä. Joo. Täällä pään sisällä, että se pystyy. Mutta toki mäkin oon käynyt puhumassa siitä psykiatrille ja psykologille, että mitkä asiat niinku haitanut. Mutta se, että se on ongelmallista, että siihen aikaan, kun minäkin olin nuori, niin silloin vaan sanottiin, että se on vaan villi. Mutta sehän on ollut nyt itse vasta jälkikäteen tajunnut, että sehän on ollut niin kuin mun aivojen suojaa tai aivot suojautunut sille, että mä oon niin kuin oirehtinut jo silloin. Ja sen takia mulla on niin kuin todettu ADHD. Niin se todettiin ihan hiljaa. Joo. Tämä on kyllä kaikissa tosi tuore juttu. Joo, mutta se ilmeni taas mulle nyt vähän niin kuin sen takia, koska tuolla työpaikalla, jossa mä joudun multitaskaamaan, niin tulee liikaa informaatiota pään sisälle ja
mulle tulee semmoinen olo, että mä en jaksa. Et tietyllä tavalla ja rupean niin kuin vähän olemaan omissa oloissani tai tiuskin tai mä osaan poistua tilanteesta, jossa mä saattaisin räjähtää. Et tietyllä tavalla, että mä pystyn nyt se hallitsemaan ja mä pystyn sen itse tietyllä tavalla todentamaan, mutta katsotaan nyt, että onko se lääkitys sitten niin kuin se yksi juttu, millä saisi niin kuin pään sisäistä rauhaa. Just näin. Tämä omien asioiden käsitteleminen niin kuin taiteessa, niin ainakin itse koen sen, että se on kuitenkin suhteellisen herkkää hommaa. Että mitä siinä voisi olla turvallista jakaa? Onko sulla jotain rajoja? Niin kuin? Mä en tiedä. Mä en oikein, on mulla varmaan rajoja. Mä en tiedä, millä tavalla niitä voisi kuvailla. Ei ihan kaikkea ja ihan kaikille voi kertoa, mutta kyllä se maailma, mitä mä oon nähnyt ja mitenkä brutaali se voi olla joskus 80-luvulla Kuopion Sokoksen kongissa, missä puukot heilu. Ja jos nyt puhutaan niin kuin tästä maailmasta, mitä nyt eletään, niin kyllä ne niin kuin ihan samoja. Mä en näe siinä hirveästi eroa. Joo. Ja jos puhutaan jengeistä, niin näin poispäin. Että oon mä nähnyt semmoisia tilanteita, mitkä ei välttämättä ole hirveän niin kuin ja varmasti nuorille aiheuttaa traumoja, että se maailma vaan oli erilainen, tietyllä tavalla erilainen, mutta ehkä mä niinku niihin kaikkein raaimpiin juttuihin, niin ne mä jätän monesti pois, mitä on ollut ja mitkä on niinku jo ollut Alipin niinku etukannessa, että mitä on nähnyt tai sitten just toi, että se oli niin yleistä niiden aineiden käyttö, vaikka ei niin kuin aikuiset sitä edes huomannut. Joo. Näinpä. Mennään vähän hieman valoisampaan asiaan ja takaisin ehkä sinne toivoon ja terapeuttisiin juttuihin. Tähän lopuksi voisit kertoa jonkun vinkin. Jostain raskan musiikin biistä, mikä toimii sulle terapeuttisesti. Jaa, mikähän mulle toimisi sillä tavalla terapeuttisesti. Kyllä se mulle edelleenkin on varmaan, niin kun, jos mä haluan kuunnella, että mulla vähän niin kun on pakko saada jotain semmoista, että ei ole liian rauhallista, niin kyllä mä laitan Panteran fucking hostailin soimaan. Siihen ainakin hyvä purkaa energiaa ja aggressioita. Kyllä. Legendaarista kamaa. Joo, ja sitten niin kuin, et yleensä se on aika semmoista, niin kuin, semmoista räyhäävää kamaa ja semmoista rouheita. Et en voisi kuvitella, että laittaisin vasten auringon siltaa. Edes raskas iskelmäversiota. No ei sitäkään pysty. Toi meillä oli Staminan Peksi viime jaksossa vieraana. Niin hänen kanssaan me just puhuttiin tästä aggressiivisen musiikin niin kuin siitä potentiaalista, miten ihmiset voi siinä nimenomaan purkaa niitä aggressioita. Että porukka tulee yhteisöllisiin tilaisuuksiin, niin kuin metallifestivaaleille, ne tekee moshpittejä, mutta siellä ei ole järjestyshäiriöitä. Eikä mitään tällaista, että se tavallaan toimii sit niin kuin hienosti sillä tavalla. Että toihan on toi Pantera niin kuin hemmetin hyvä esimerkki sellaista bändistä, jonka keikalle voi kuvitella sellaisen monen kymmenen metrin moshpitin. Kyllä, kyllä. Se porukka tosi hyvässä yhteisymmärryksessä vähän törmäilee toisiinsa. Ja niin vähän kuin sattuu. Saattaa vähän kolista. Kyllä, mutta se kuuluu siihen asiaan. Ja se ei ole, kun se kysymys ei ole toisen ihmisen vahingoittamisesta. Ne vaan nimenomaan sitä energian purkamisesta. Ehkä miten niin kuin näen sen näissä just tämmöisissä, että purkaa itsensä tai sillä tavalla, että mun mielestä hirveän tärkeää on varsinkin tuolla työmaailmassa ja kaikissa muussa, niin varsinkin niin kuin sinne niin kuin nuorisotyön tai kentällä tai onko se sitten oikeastaan ihan mikä tahansa, kun meillä on paljon niitä työntekijöitä eri ammattikunnista, niin sitten niiden esimiesten niin kuin näkemys siitä, että päälle päin saattaa näyttäytyä aivan siltä, miten raskasta se duuni voi olla siellä sisällä. Ja sitä pitää purkaa jollain tavalla. Musiikki on hirveän hyvä tapa purkaa. Se ei vahingoita ketään. Mm. Nimenomaan. Hei Tupli, tämä oli ihan mahtavaa. Upea keskustelu. Kiitos, kun tulit vieraaksi. Kiitos.
Spotifysta löytyy Mielenterveyden keskusliiton It's Heavy-soittolista, jossa on mun, Tuplen, Peksin, Jennyn ja Markon valitsemia biisejä. Lista on nyt käytännössä valmis. Ja Mielenterveyden keskusliiton somekanavissa oli myös kysely, mitä kappaleita listalla pitäisi olla, ja nekin on lisätty sinne. Lista on todellakin nyt totaalinen, ja menkääpä seuraavaksi kuuntelemaan sitä. Kaipaatko tietoa mielenterveysasioista? Jos sinulla on huoli omasta tai läheisesi mielenterveydestä, omat keinot ovat hukassa, koet olevasi yksin tai mietit, mistä saisit apua, ota yhteyttä Mielenterveyden keskusliittoon www.mtkl.fi. Mielenterveyden ammattilaiset vastaavat valoa chatissa ja neuvontapuhelimessa jokaisena arkipäivänä. Lisäksi tiistaisin ja torstaisin on valoa vertaischat, jossa voit keskustella mielenterveyden haasteita itse kokeneen vertaisen kanssa. Mielenterveyden keskusliitto on mielenterveysongelmia itse kokeneiden ihmisten järjestö. Älä jää yksin ajatussasi kanssa. Hae apua mieluummin jo tänään. Metalliliiteri toteutettiin yhteistyössä Rockwayn kanssa. Kuvan ja äänen jaksoon teki Mika Muhonen. Sisältösuunnittelusta vastasivat Niina Tuittu ja Evelina Aarros Mielenterveyden keskusliitosta. Haastateltavana oli Tommi Tuple Salmela. Minun nimeni on Erkka Korhonen. Kiitos, kun olit mukana.